pitää tällaisen self-care-iltapäivän. Joten tervetuloa siihen mukaan. Nyt kun mä sain mun kahvin, niin mä ajattelin, että mä menisin jatkaan sitä taideteosta, mitä mä maalasin viime videossa. Sen taideteoksen nimi on Familiar, koska kun mä olin vielä mun entisessä työpaikassa mainoksia jakamassa, niin oli tosi kaunis sellainen punertava auringonlasku. Ja mulla soi kuulokkeissa sellainen kappale kuin Familiar. Ja mä katsoin sitä maisemaa niinku kattojen yläpuolelta, sitä punertavaa taivasta. Ja sit mä sain tähän maalaukseen vaan aivan upean inspiraation siitä. Mä sanoisin, että taitaa olla valmis. Familiar. Mä en ole vielä ihan varma, jos mulle tulee sellainen tunne, että tätä pitää vielä muokata, niin sit toki muokkaan, mutta nyt tää on tämmöinen alustava taideteoksen esittely. Mä toivon, että ei enää jätä tohon maahan jälkiä. Here is Familiar. Musta tuntuu, että vasta kun sä laitat jotain seinälle, sä pystyt nähdä mitä se tarvii vielä lisää. Mä lisäsin tänne keltaista ja valkoista tuomaan lisää kontrastia ja väriä. Mä oon lähtenyt nyt käveleen avantoon ja mulla on niin hyvä fiilis. Jotenkin niin kiva mennä pitkästä aikaa. Ja se kun mun on pitänyt kans nyt jo monta viikkoa maalata toi Familiar loppuun, ja mulla on ollut niin semmonen visio mun päässä, miten mä haluan, että se tehdään. Ja nyt kun se on valmis, niin mä oon vaan silleen Familiar is done. Familiar is ready. It's pretty and it's ready. Ja sit mä oon täällä vaan silleen Ja mulle tuli kans hyvä fiilis siitä, koska mä en oo kipeä. Siis mä olin aika vasta siis eka flunssassa. Sitten mä menin semmoselle erämökille mun kavereitten kanssa. Siis se mun flunssa oli pelkkää nuhaa ja mä tein koronatestin ja se oli negatiivinen. Ja sitten sen jälkeen mun kaverilla Vilmalla on korona. Ja sit mä saan sen Vilmalta. Joten mulla oli nuha, sitten mulla oli korona melkein se heti putkeen. Ja nyt mä oon vaan niin iloinen kun mä oon terve ja mä voin mennä avantoon. Se oli se mun syy sille tauolle. Ja mulla on niin eläväinen olo. Mä haluan päästä avantoon ja halimaan puita ja mennä sen jälkeen ehkä ottaa suihkuja ja laittaa kasvonaamioon ja ihana ottaa aikaa itselle. Mun mielestä siis kaikista ihaninta tonne avantoon mennessä. Se avantopaikka on tuolla, missä näkyy toi keltainen koppi. Niin on tää silta. Kun tässä on tällainen silta, jonka saa kävellä ja se ei nyt vielä tästä näy, mutta tuolla virtaa ihanasti. Ja sit kans nuo sillat tuolla, nuo valot. Tää on jotenkin vaan tosi inspiroivaa aina, hyvä aloitus sellaiselle avantouinnille.
Tää on mun joka avantokerran pakollinen aktiviteetti, halia puita. Mä uppoan. Mä uppoan. Mä kävin jo avannossa, mut mä en... Oh my god, mä uppoan. Kuvannut itse sitä aktia, koska mun jalhalat mä enää näy. Koska mä halusin keskittyä siihen ihan täysin, että mä vaan lillun siellä ja rentoudun. Niin, mä tein mun avantoennätykset. Mä kävin jopa uimassa siellä. Mä en pitänyt pelkästään kiinni niistä portaista, niin kuin mä aina teen. Mä pidin eka niistä kiinni ja sit mä kävin uimassa tällä ja siellä oli tosi matalalla vesi, niin mä uppoisin uja. Mä en halua upota tänne näin paljon. Tälle puulle mä en oo ennen antanut rakkautta, niin nyt annetaan sille rakkautta. Oi, että mä siis äsken tappelin jonkun ikuisuuden sen kanssa, kun mun kamerassa oli joku ihme asetus. Että kun mä tälleen liikutin sitä kameraa, niin se kuva meni silleen tosi silleen sumeasti. Sillä meni kauan aikaa siis sillä kuvalla niin pysähtyä, että se ei tosiaan mennyt näin, mutta mä söin tossa vähän aikaa sitten semmosen vadelmalaskiaispullon. Sekin on osa mun self-carea, se oli oikein herkullista. Ja nyt mä vaan sen avannon jälkeen on maannut tässä viltin alla ja kattonut vähän YouTubea ja leikkinyt tällä kameralla. Mun mielestä sekin on tärkeää, että hyväksyy itselleen myös self-care nightissa sen, jos haluaa öllötellä tai silleen. Ei kaiken tarvitse aina näyttää niin hyvältä, kunhan tuntuu vaan kivalta. Joo. Öllöttelen tässä ainakin vielä hetken ja sit saatan syödä jotain lisää ja ainakin tähän laittaa sen kasvonaamioon ja venytellä tänään. Alkaa vähän jo väsy iskee. Kello jotakin yli 10 ja mun mummo soitti mulle äsken. Oli ihan kiva jutella sen kanssa. Puhuttiin 25 minuuttia puhelimessa ja mun saattaa jäädä mun venyttelyt tältä illalta nyt tekemättä, kun alkaa tää väsy iskeä, mutta just menossa vielä suihkuun. Ja on ollut kyllä kiva ilta nyt, kun kävi tuolla avannossakin, se kyllä aina piristää. Joo. Mä rakastan näitä Doven suihkusaippuita. Ihan sikana mun mummolla oli ainakin joskus tällainen vähän eri tuoksunen, niin tykkäsin siitä ihan sairaasti ja nyt sit on hankkinut itsellekin tällaisen. Purpley! Tuutse mamma! Tänne! Tänne! Purpley! Uppifta. Uppista kuppi.